No joo. Päivää joulupukki, päivää. Päivää. Tervetuloa. Oostare tiutantaa. Tervetuloa. Hyvää joulua. Hyvää joulua. Hyvää joulua. Kiitos. Mukilla on ollut vähän pitkä matka tuolta. No me ollaan nyt vähän kaukana hankalassa paikassa, mutta hyvinhän se näytti tie löytyvän. Löytyy, mutta pitkä matka oli. Kyllä, kyllä. Pukki on humalassa. Missä vaimo Evening everybody. Hyvää iltaa, hyvää iltaa. Hyvää iltaa. Flashlight on. Sieltähän ne kuhertavaiset olivatkin jo. Missä on joulupukki viipy? Joulupukki veri pitkä matka. Ollut ihan muuten niin kuin vapaa-aikana. Niin anteeksi kuinka? Sieltä korvatumpurilta. Ja niin väsyneet, niin pääsee tuohon istumaan kaikki. Varmasti on pitkä matka ollut kaikilla. Pitkä matka. Pukki lähti etelä ja informoitti tulee etelä ja perkele tultiin Jäiresekaan. Ollaanko etelässä vai missä on? Tän on vielä pitkä. Till Daskin kanssa kotiin. Katsokaa mikä synti tuolla on. Toi on pojat syntii jos joku. Kukas tämä koskis olisi tuolla? Kuuluu vähän miehistä. Ei kun päällystö. Hän on kyllä semmoinen vähän omituinen tyyppi. Hän on rai. Joko taas, sulle laitetaan. Kuka käyttää voimasanoja jouluaattona, hei? Hei. Se on tietysti Pukki. Lento Anssi nimeltään. Kato. Aina on Lento Anssi ei usko joulupukki. Se rehuastelee. Maskotilla kello. Joulupukki. Vaikkei se kilisekään. Ei, me kun pukki.